Mikä eläin on kuvassa? Oh, mä tiedän! Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Se on pistokokeen penkillä tällä kertaa. Tuure Boelius. Ja mua jännittää. Tämä mies on julkaissut myös just 2 uutta kappaletta, me jutellaan myös niistä. Yes. Mutta otetaan ensimmäinen koekysymys. Maantieto. Mikä valtio on Suomen itäpuolella, länsipuolella ja pohjoispuolella? Eli joo. Et kato multa. No mä osaan sen nää kaikki. Anna mennä sitä. A, Venäjä. B, Ruotsi. Ja tuolla pohjoispuolella. Niin mä en nyt itse asiassa, onko se nyt sit, voi vitsi muuten. Oota hetki. Siellä on nyt Grönlantia. Siis Suomen... Hei, Tuure sanoi A ja B, niin mulla on samat ja sit mä kokeilin C-hen. Se ei mä tiedä, nyt mä tiedän mikä muuten se on. Norja? Se on Norja. Sulla on tyhjä siellä! No en mä ehtinyt laittaa. Rakas. Siis niin, kyllä mä tiedän, joo nyt se tulee, joo, nyt mä niinku tiedän. Joo mä tiedän. Molemmille piste. Kyllä. No niin, hei katso, jees, pistetili on auki. Kimia, missä 3 olomuodossa tavallisimmin kohtaamme vettä? No mä tiedän heti. Anna mennä. No siis nestemäisessä muodossa, sitten höyrystyneenä ja sitten jäätyneenä. Mun lukee vesihöyry ja jää. Kyllä. Yes! Woo! Hyvä! Pisteputki! Miten Tuure Boelius sitten viime näkemään? Sulla on mennyt koko tyyli uusiksi. Mä oon ymmärtänyt, että sulla on mennyt koko tiimi uusiksi. Ainoastaan manageri ja koreografi on jäänyt jäljelle siitä, mitä niinku viimeksi on nähty. Niin mistä tuli tarve tämmöiselle muutokselle? Ja miten helposti tommonen päätös syntyi? Mä olin ehkä kasvanut vähän yli siitä niinku... Jäänyt jotenkin sen aikaisemman artistin minä ja julkisuuskuvani silleen vangiksi. Sä koit, että sä oot kasvanut ulos sun julkisuuskuvasta. Niin mitä sä tarkoitat sille? No ehkä vähän sellaista, että mä niinku, mä oon 14-vuotiaana tullut julkisuuteen. Mä oon 14-vuotiaana ja 15-vuotiaana ekaa kertaa vetänyt ne glitterasut päälle ja ollut tosi sille all over the place. Ja tälleen 21-vuotiaana se ei jotenkin enää ole mua. Ja sit se piti laittaa uusiksi ja tuoda tavallaan. Musta tuntuu, että nyt tää on niinku sille lähempänä, tosi lähellä. Niin lähellä kuin sille artistius voi olla sille niinku oma minä. Niin sille niin lähellä. Mut niissä on kyllä sille, että mun päässä on niinku Tuure Elmeri Boelius ja sit on Tuure Boelius. Niiden välissä on niinku todella iso ero. Kirjoita englanniksi, minä nautin sukelluksesta. Äitini ja isäni pelaavat golfia joka viikonloppu. Sukeltamisesta. Minä nautin sukelluksesta. Sukelluksesta. Haluatko vetää eka? No siis mulla olisi ollut varmempi tää, niinku tää toka vaan, mutta siis tää, koska mä en tiedä mikä on sukellus niinku englanniksi, niin sit mä laitin vaan, että I enjoy being under the water. Mikä on sukeltaminen? Scuba diving. Kyllä. Tätä mä harrastin siis yläasteella. Kiertelin ja kaartelin näitä niinku vastauksia. Toinen olisi ollut mulla my mother and father play golf every weekend. Joo, mulla on, että my mom and dad plays golf every week. Tommille piste ja Tuurelle puolikas. Miksi? Ai niin, koska se eka oli ihan päin. Joo, ymmärrän. Niin, joo. Eli puolikas. Englannissa, niin se, että puhut sä vai kirjoitat sä vai luet sä paremmin? Yeah, I can speak. And, joo, kyllä mä pystyn myös kirjoittamaan. Mä olin ihan sikahuono englannissa, kunnes mä olin silleen niinku uskomaan itseäni. Mä olin nyt vaikka just tuossa loppukesästä yksi jenkeissä vähän yli viikon. Ja ei mitään ongelmaa. Silleen jengi jopa niinku jotkut tyypit sit, kun mä oon silleen, mä en tiedä, kuitenkin, ah, mistä sä oot? Mä oon, ah, yeah, I'm from Finland. Sit sä oon silleen, oh my god. Että sä puhut hyvää englantia, että yleensä suomalaiset ei puhu. Sit mä oon vaan silleen, että ah, no, onpa kiva. Matikka, täydennä ruudukko. Mm-hmm. Mikä? Uie. Hei, ei. Siis onks noin nyt, nää on niinku, nää on erilliset ruudukot. Valmis. Oikeasti vai? Joo. Siis toi on ihan sairasta. Toi on ihan sairasta, koska siis mä osaan kertotaulut, mut nyt tällaisessa tilanteessa, kun mä katon tätä. No, mä tiedän, nyt... 9 vai saaks mä sanoa? Joo. Niin 9 × 3 on 27. Joo, mut nythän sä voit tosta lähtee, että jos sun vaihtoehdot on, 9 on 72. BOOM! Aika siisti, kiitti avusta. Meillä oli tää nyt 3, 9, 8 ja 9. Kyllä. Ja mä oon pentekin matemaattisen ruudukon. Niin. Hyvä minä, hyvä.
Yksi semmonen ikonisimpia Tuure Boolius-hetkiä mulle on ollut Yle X Popin esiintymisessä, kun sä tulit lavalle ja se niinku asenne, millä sä iskit siihen torille silleen, että sut kannettiin sinne olkapäällä ja sulla oli se hopee jumalainen velhonviitta päällä. Onks sä nyt vaan niinku sit jäänyt tää elämään? Siis se oli, se on 2021 vuoden Pride-konsertissa, itse Ylen Pride-konsertissa. Mm. Mä katsoin itseäni peilistä, se mulla oli koko asu glitter päällä ja mä sanoin, että harmi, että mä en enää ehdi vaihtaa tätä, että mä en halua mennä tää päälle, mä en halua esiintyä enää. Ai sulla on ollut tommonen olo niinku siis lavalle mennä. Mua itketti, mä olin tavallaan oppinut vaan sen, että Tuure Boolius tekee näin, nyt tarvitaan näyttävä asu, Pride-keikka ja näin. Sitten mä oon niinku menossa sinne lavalle ja mä oon silleen, oh my god, että mä en näytä yhtään sieltä, että mä haluan. Mä en halunnut enää esiintyä sellaisena kuin multa odotettiin ja mitä mä jopa silleen olin päätynyt odottamaan ja olettamaan itseltäni. Nyt mä oon tosi paljon onnellisempi ja itsevarmempi. Mennään uskontoon. Yes, my favorite. Mikä seuraavista ei ole luterilainen kirkollinen toimitus? Lipun käyttöön ottaminen, maahan kätkeminen, kihlaus vai kaste? Maahan kätkeminen. Puhutaanko tässä nyt, onko tämä siis hautaamista? Kätkin mummini maahan, ei se kuulostaa mikään. Niin. Kätkin mummoni maahan. Okei, mutta mä vastaan sen, että se ei oo. Mäkin vastaan, että Arnio kätkee maahan ja kirkko ei. Oikea vastaus on... Kaste. Kihlaus. Ei kun niin tietenkin! Mitä? Totta! No mut mitä on maahan kätkeminen? Ei kun kihlaushan on eri asia. Kihlaushan on niinku lupaus. Se on se polvelle. Nyt mentiin kyllä helpolla. Nonni. Mikä eläin on kuvassa? Oh, mä tiedän! Mä luulen, että tiedän. Siis tää on helkkari. Siis mun ex-poikaista on toivonut mut syntymäpäivälahjaksi tällaista kyseistä lintua. Joo. Joutsenhanhi. Mun lukee vaan hanhi. Hanhi. Molemmille piste. No hanhi ainakin. Tuure Boolius, sulta on tullut tuplasinkku myös ulos. Mm-hmm. Mehän vaan tanssittiin ja pakoauto. Ja nämä molemmat biisit käsittelee enemmän tai vähemmän myös uskollisuuden ja pettämisen rajoja. Joo. Missä sulle menee pettämisen raja? Kyllä silleen niin kuin ainakin, että millaisissa suhteissa mä oon ollut, niin kyllä varmaan ihan siinä pussailussakin menee, että ei sitäkään niin kuin hyvällä katota. Onko sitten ehkä semmonen... Mulle itselleni toi biisikäsit on niinku, liikutaan siinä niinku rajamailla. Tässä pitäisi nyt varmaan lähteä kotiin ja mun pitäisi tehdä sitä ja tätä ja tota, koska tää mitä mä tunnen ei nyt välttämättä ole ihan ok. Ja se, että mä toteutan tätä kaikkea tässä, niin se ei oo ok. Ja silleen, mutta tota, mä olin viime syksyn, kun me kirjoitettiin noit, niin mä olin tosi kiinnostunut tosta tommosista niinku tematiikoista. Missä sun mielestä menee pettämisen raja? Mulla on niin heikko itse tuntuu, että tosi pienessä. Kyllä mullakin silleen, niin kuin, mähän oon vähän mustasukkainen tai semmonen. Niin sit, että jos mä olisin nyt jonkun kaa vaikka, ja sit se mulle olisi aamulla silleen, että mä kysyisin, että hei, mitä siellä eilen, sä olit jos mä näin jotain, joku videon tai jotain, että mitä siinä tapahtuu. Niin jos se ei sanois mulle, että siis mehän vaan tanssittiin. Vai jos se olisi mulle silleen, että no, että kyllä mun teki sitä vähän siinä mieli, ja kyllä siinä oli tällä, niin kyllä mä olisin ihan siis paskana. Vaisi ihan silleen apua, oh my god, miten hittoa. Mut sekin on hankalaa, kun sillä ne pitää jutella suhteessa kuntoon, niin. Koska sit ne saattaa tuntea niin eri tavalla. Ja sit on taas se, että minkä ihminen tunteilleen voi ja äidinkieli. Äidinkieli. Yhteen vai erikseen? Maalta päin, ikään kuin muun muassa koko kesäinen. Tää on vaikea. No mulla on niinku arvaus. Aina mennä. Erikseen, yhteen. Yhteen erikseen, yhteen. Erikseen. Ai onks muun muassa oikeasti tolleen muun välin muassa? Erikseen! Poimin lauseesta verbit ja substantiivit. Joukkue, joka heittää eniten pisteitä, saa upean palkinnon. Lauseesta verbit ja substantiivit. No toi on saan. Onko se tekemistä, kun sä saat jotain? Okei, en mä tiedä. En mä löytänyt täältä nyt kyllä mitään oikeastaan. No heittää on verbi. Ja. Se on tekemistä, mä heitän. Saan jotain. No kai sinä nyt sit käsi jotenkin ojen. En mä tiedä, onko se verbi? Mä oon ainakin merkannut sen. Heittää ja saa. Joo, no niin, on oikein. Yes, no niin, hyvä. Substantiiveista yes. Mä sanoisin joukkuepisteitä ja ton palkinnon. Kyllä. Mä en ollut ehtinyt nyt mitään muuta kuin ton palkinnon tuot ottaa, mutta mä tiesin, että se on niinku mä muistan sen, että substantiivi tulee sanasta tai substantiivi on subjekti ja subjekti on asia. Mä en tiedä tuota muistisääntöä. Ei, kun toi on oma. Paljon meillä oli pisteitä? Paljon. Hyvin.
Aika hyvin. Onneksi olkoon pistokokeiden hyvästä tuloksesta. Kiitos. Hei, tää oli ihanaa.